Mutta ei siitä sen enempää. Kun ei ole mitään taikavoimia, niin ei ole mitään voimia. Näin se menee. Näin. Kun ei ihmisellä mitään muuta voimia olekaan. Ei ihmisellä mitään voimia olekaan. Näin se menee. Näin. Ihminen vaan, vaikka se sanotaan, että olisi voimia kuin pienessä kylässä, niin ihminen on niin kuin kehittänyt sen, että se luulee, että sillä on kauheat voimat ja se pystyy nostamaan painavia esineitä. Mutta todellisuudessa sillä ei ole voimia ollenkaan, vaan se on kehittänyt sen semmoisen, että se että ne elimistö luulee, että sillä on voimia ja se pystyy sen avulla nostamaan, mutta todellisuudessa ei ole mitään voimia. Näin se menee, mutta ei siitä sen enempää. No niin.